Kiusaaminen on kiusallinen ilmiö, koska siitä seuraa ihmisiä satuttavia tunteita ja vinoutuvia suhteita. Ikävä tosiasia on, että kiusaaminen on uusiutuva sosiaalinen prosessi, joka energisoi ihmissuhteita vaikkakin ikävällä tavalla. X Delfiin on rakennettu oma koulukiusaamisen projektiympäristö, jonka avulla ilmiötä voidaan sekä tutkia että vaikuttaa pedagogisten Delfoi-prosessien avulla. Koulukiusaamisen projektissa Delfoi kielellä paneelissa on mukana viisi vuorovaikutteista osaa, joista yksi kyselyi kohdennettu henkilöstölle ja vanhemmille ja kaksi kyselyä kaksi luokan peruskoululaisille. Neljäs osa on informatiivinen ja esittelee ilmiön eri puolia. Viides osa koostuu live-roolipelistä, johon kaikki voivat osallistua. Kiusaamisen uusiutuvuus merkitsee sitä, ettei ilmiötä voi koskaan lopullisesti taklata pelkin kurinpito tai muin ulkoisin toimin. Kova kuri johtaa vain siihen, että ilmiöstä tulee yhä hankalampi tunnistaa, mutta negatiiviset vaikutukset eivät vähene, pikemminkin päin vastoin. Kestävä ratkaisu on yhdessä oppiminen ja sen ikävien vaikutusten vaimentaminen keskusteluin ja yhteisin päätöksin. Koulu on erityisen otollinen paikka – Kiusaamisilmiön tutkimiseen. Kiusaaminen ei rajoitu kouluun, mutta siihen vaikuttaminen alkaa sieltä. Kiusaamisen tarkemmin koulukiusaamisen ilmiötä tutkitaan kahden ChatGPT-botin avulla. Toinen niistä on Kari Hintikan kehittämä iisitteesit-botti ja toinen Hannu Linturin X-Delphi-botti. Molemmat apurit on suunniteltu avustamaan Delfoy-prosessin suunnittelussa. Toteutuksessa, fasilitoinnissa, analysoinnissa ja raportoinnissa. Kumpikin botti on käyttäjien avoimesti saatavissa ja ei käytettävissä. Bottien käytössä korostamme fasilitoijan aktiivista ja itsenäistä otetta. Bottia arvostetaan tärkeänä ja tietävänä avustaja asiantuntijana, jota on kuitenkin tärkeää keskusteluttaa ja testata, jotta ilmiökuva muodostuisi rikkaaksi ja taspainoiseksi. Mikään bottimallinnus ei tässäkään harjoituksessa ole kelvannut sellaisenaan, vaan niitä on täydennetty kysymyksin ja kysyjän näkemyksin. X-Delphi-botin mukaan koulukiusaaminen on toistuva, tarkoituksellinen ja epäoikeudenmukainen toiminta, jolla pyritään vahingoittamaan tai loukkaamaan toista ihmistä. Se voi ilmetä monin eri tavoin fyysisenä, henkisenä, sosiaalisena tai seksuaalisena kiusaamisena. Fyysinen kiusaaminen on konkreettista väkivaltaa, kuten lyömistä, potkimista, tönimistä tai esineiden heittämistä. Henkinen kiusaaminen on väkivaltaa, joka kohdistuu uhrin tunteisiin tai itsetuntoon. Se voi ilmetä esimerkiksi haukkumisena, pilkkaamisena, uhkailuna, eristämisenä tai leimaamisena. Sosiaalinen kiusaaminen on väkivaltaa, joka kohdistuu uhrin sosiaalisiin suhteisiin. Se voi ilmetä esimerkiksi uhrin mustamaalamisena, sosiaalisten tilanteiden välttämisenä tai uhrin eristämisenä kaveriporukasta. Seksuaalinen kiusaaminen on seksuaaliseen käyttäytymiseen viittaavaa väkivaltaa, kuten seksuaaliseen vihjailuun, ahdisteluun tai hyväksikäyttöön. Koulukiusaaminen voi tapahtua joko kasvotusten tai verkossa. Verkossa tapahtuvaa kiusaamista kutsutaan verkkokiusaamiseksi tai nettirikokseksi. Verkkokiusaaminen ilmenee esimerkiksi sähköpostina, tekstiviesteinä, sosiaalisen median julkaisuina tai kommunikointina verkkopelaamisen yhteydessä. Koulukiusaaminen on vakava ongelma, joka voi aiheuttaa uhrille merkittävää haittaa. Se voi johtaa uhrin masennukseen, ahdistukseen, itsetuntoongelmiin, koulunkäynnin vaikeutumiseen ja jopa itsemurhariskiin. Tässä x Delphi projektissa tarjotaan malli kiusaamisen käsittelyyn koulussa ja koululuokassa. Sen ensivaiheessa tunnistetaan ilmiö ja sen monikerroksellisuus ensimmäisen kierroksen anonyymillä, Delfoi-kyselyllä ja keskustelulla, johon osallistuvat ainakin opiskelijat, mutta soveltuvin osin myös kouluhenkilöstön ja vanhempien edustajat. Toisella, Delfoi-kierroksella, syvennetään ilmiön käsittelyä syiden, seuraamusten ja ratkaisujen suuntaan. Toisen kierroksen pohjalta jatketaan live-keskustelua, jolla tähdätään yhteisiin päätöksiin ja ilmiön barometrityyppiseen jatkuvaan seurantaan. Ennen Delfoi-kierroksia tai niiden välillä voidaan toteuttaa kiusaamisen live-roolipeli, jolle kehitellään myös verkossa käytävää roolitettua X Delphi versiota